Time now. No niin, kiitos. Käsittämätöntä. Missä täällä on se tyyppi? Kamakuin Plaza Village. Joo. Niin, näistä matkustuskeinoista tosiaan, niin muutama sellainen jännä löytyy. Eli tuo taika. Almivs Intervention. Mun mielestä se on tuo. Niin sillä pystyy teleportata lähimpään. Oliko temppeliin? Ja sitten toinen löytyy, millä pystyy teleportata lähimpään. Lähimpään tota noin, okei, sä et myy mitään. Se on kirja. Lähimpään forttiin, eli ne on ihan käteviä, kun tuolla pyörii tuolla aavikolla, missä ei hirveän paljon matkustuskeinoja muuta ole, kun lähtee jalkaisin ravaamaan, niin sieltä pääsee nopeasti pois. Kun tässä hieman eempänä peliä, niin joudutaan ruveta siellä päin ravaamaan aika paljon. Mutta eikö sullakaan nyt ollut mitään sitten? Ja sä et barter näitä. Mä mietin, niin. Mä nyt unohin sen kattoa, että olisiko tuo tuolla niinku myynyt. Scrollia, ei pelkkää taikaa, vaan scrollia. Ja mitä tuolla me käytiin? Eiku tää on niin sairaan hidas tää tyyppi. Barter. Ei, sä myyt vaan potioneita. Metsästys jatkuu. Kun se kyllä mainitsi sen tyypin, kuka niitä myy, mutta mä olisin ymmärtänyt, että se löytyy täältä kaupungista, mutta ei näköjään sitten välttämättä löydykään. Olisiko jo mahdollisesti täältä? Koska täällä jonkunnäköinen velho asustelee mun mielestä, jos mä oikein muistan. Australian. Mutta kun sitten taas toisaalta täällä myös saattaa olla niin kun vihamielisiä olentoja. Kyllä rotta. Die, you evil rat. Come on. Tän takia kannattaa tuo fatikue pitää ylhäällä. Ennen taistelun lähtöä. Nyt näkee, kun se on mulla aika lailla pohjassa, niin mä en sen vuoksi osu mihinkään. Mutta tallennuksen sen takia, ettei kukaan pääse mua yllättämään täällä. Hello. Tuleeko niinku vankityrmä, onko siellä ketään vankilassa? Ei näyttäisi olevan. Me saatiin muuten, joo nyt mä voisin testata. Mä oon tosiaan, mä otan quicksavein tähän, niin mä testaan ton broadswordin, koska sitä se huutaa aina välillä jotain erroria. Katsotaan mitä se tekee. Mietin, että onko siitä vähän niinku tuo itse tekstuuri jotenkin kadonnut, pitäisikö mun mahdollisesti. En tiiä. Pikkasen näytti siltä, mä voisin uudestaan siirtää ne tekstuurit ja katsoa mitä se tekee. Hello! Noin, blokkiakin tulee, me ollaan taitavia taistelijoita. Speedcraft, ei, voinko mä nukkua sun? Kyllä. Mä nukun until I'm healed. Saadaan leveli. Kas noin, mä lyön strengthiin saman tien. Sitten mä lyön speediin, koska tästä nyt näkee sen, että mulla on intelligence willpower. Näitä mä en oo hirveän paljon näitä taitoja käyttänyt. Tai taitoja, mikä pohjautuu näihin. Niin sen takia niissä ei mitään kertoimia. Jos mä valkkaan niin kuin tuon, niin se nousee vaan yhdellä. Kun taas speedia mä oon käyttänyt aika paljon, tai sen alaisia taitoja, kuten niin kuin ehkä nyt kuuluukaan siihen. Varmaan athletics esimerkiksi. Eli juossu on paljon, se on kasvanut sen mukaan. Niin sen takia siinä on kolme kerroin. Eli ne kannattaa yleensä ottaa, jos ne vaan liittyy. Samaten strengthia. Ja mä viimeiseksi kyllä otan varmastikin enduransen. Tuo olisi tuo agility kans ihan kätevä, mutta me nyt toistaiseksi mennään. Lähetään endurance. Level 2. Jäi! Table. Summoning room key. Joo. Ne on lukossa. Mä nyt vähän mietin tätä. Että mikä meistä tää oikein on.
Mä itse asiassa en ole niin ikinä käynyt täällä. Ainakaan muistaisin, että mä olisin käynyt täällä. Mä nyt etin vaan jotain tyyppiä, joka tota noin... En... Okei. Okay. Okei, me ei mennä vielä tänne. Tuo on... Näyttäisi olevan Daedroth. Elikkä sellainen, mikä Oblivionissa on sellainen erittäin ison krokotiili. Tässä ne ei ole niin isoja, mutta ne on yhtä pahoja. Me ei tulla pärjäämään vielä, joten ei mennä sinne. Ihan kivat nuo varjot pikkasen silleen bugaa sopivasti, että näkee niitten läpi. Mut me tarvittaisi se Cure Blight Disease niminen. Citizen. Go ahead. Niminen tota noin spelli, ja te ette myy niinku mitään. Ette varmaan, tää on vähän tällainen roskakautta. Mut sehän ei tarkoita muuta, että mä meen... Silstriderilla esim. Aldruhnin Mage's Guild, joka on aika tota noin... iso paikka, tai isohko. Sieltä löytyy ihan hyviä kauppiaita. Cool. It's a cool place. Ja täällä on luultavasti hiekkamyrsky. Kyllä! Jäi! Hiekkamyrsky. Tää on aina niin mukava. Sen takia täällä on kiva juusta. Aina joutuu hiekkamyrskyyn ja vastatuuleen. Voi perkele. Siellä on tosiaan tuo fortti. Tää kaveri liittyy Blood Moonin tuohon lisälevyn yhteen sivutehtävään, mikä on silleen ihan hauska. Se tuli viimeksi tehtyä, mutta... Kukas täällä? Myyksä mitään? Spells! Hide. Open. Tuo olisi itseasiassa ihan kätevä. Miksei? Miksei? No sen. Silence, slow fall, drain agility, absurd personality, blind, damage health. Paralyze, reflect, sanctuary, telekinesis, toki on ihan kätevä. Jos on joku ovi esimerkiksi, missä on trappi, eli ansa, niin sä voit avata sen silleen kaukaa tämän telekinesisin avulla. Ja se trappi, ansa, ei vaikuta suhun, mikä on ihan kätevä naita ai. Mutta mä nyt en sitä osta. Mä periaatteessa olisin kyllä voinut sen ostaa, mutta... Tuotana, niin se nyt jäisi. Täällä pitäisi kyllä on muitakin. Sä luultavasti oot jonkunnäköinen alkemikaveri, joo. Näyttäisi tuolla takana olevan. Engine conjuration. Ei, en mä halua treenata, kiitos vaan. Katsotaan, että se olisi ollut... No joo. Kuka sä oot? Sä et tee mitään. Mitä sä teet? Barter. Jei! Scrolleja. Nyt. Cure blind disease. Blind, ei. Dispel Divine Intervention. Ja tää on se toinen taika, mitä halutaan, mutta mä ostan sen ihan spellinä ja scrollina. Tällä sitten pääsee teleporttaamaan tai se lähimpään linnakkeeseen teleporttaa itsensä. Blind Soul Trap. Restore Health. Recall. Siinä on erittäin kätevä. No, tuolla nostamaan myös spellinä sekä Mark. Mark on sellainen, että jos otat Mark-taian ja teet sen tähän, Swing, niin se merkkaa sen, ja sit jos sä lähdet jonnekin seikkailemaan ja otat Recall-taijalla, niin se teleporttaa sitten siihen, mihin sä oot sen markin laittanut. Mikä on erittäin kätevä. Se nopeuttaa, jos sitä, niitä osaa niin oikein käyttää. Niin se tota noin, niin tuossa olit se siihen kätevä tuo. Niin se nopeuttaa tuota matkustumista, varsinkin pelin puolessa välissä, kun ruvetaan tuolla aavikolla pyörimään. Siellä on yksi sellainen heimo, mille pitää ruveta tekemään tehtäviä. Sinne ei tietenkään mitään muita matkustuskeinoja sitten ole. Mutta nyt saatana myykää mulle sellainen joku. Sinä siellä. Ei. Tää oli ihan useless. Useless junk. Sitten me tehdään näin. Mennään tänne. Ja teleportataan täältä itsemme. Balmora, Guild of Mages. Ja katsotaan, tuo myy potioneita, myykö se mitään? Ei, myyt jotain spellejä. Bound dagger, bound longsword, bound, summon reflect, soul trap, spell resist blight, resist. Ei kiitos, ei kiitos. Myykö se mitään? Spells. Levitate, se on ihan kätä. Someone weakness, ei.
interesting. A tourist. Sehän oli kohtelias. Poisonia, ei kiitos. Miten teillä nyt on tällaisia? Paskataikoja. Tuolla ei myyksä mitään. Sulla pitäis varmaan jotain... Ei se nyt vaan potioneita. Sitten kun mä tosiaan, kun mä en ite näitä spellejä sen kummemmin koskaan oikein harrastanut, niin mä en yhtään muista tai tiedä. Common disease. Ei. Miksei voinu olla cure blight disease? Cure poison. Niin kun mä en oo näitä harrastanut, niin mä en yhtään tiedä kuka myy missäkin ja mitä. Mut jos mä oisin aikaisemmin tehnyt Mage's Guildille hommia ja muutenkin tätä taikapuolta vähän reenannut, mä ehkä tietäisin paremmin. Tuo ei myy mitään, koska me ei olla jäseniä ja... Joo. Ja sit jos me ollaan jäseniä, niin se valittaa, että me ei olla tarpeeksi korkealla rankilla. Sulla taisi olla muistaakseni ainakin scrolleja. Fortify speed, calm creature. Ei. Paralyzing poison, a common disease. Koska se ei periaatteessa väliä, vaikka se antaa jotain muitakin juttuja, kunhan siinä on se cure blight. Se on se, mitä me halutaan. Mitä me ei jostain syystä löydetä, niin kuin mistään. What is this about, Cyrodiil? Onko täällä muita ketä? En on potioneita. Nyt mä vasta niinku muistin, että se kyllä taisi mainita se tosiaan sen nimen, kuka niitä myy. Se tyyppi, kelle me tehtiin. You have my attention. Shouldn't be here. Joten... Mennä nyt Aldruhniin. Ja niin... No mä uskon, mä metsästän sitä taikaa itselleni, niin tullaan sitten kuvan kanssa takaisin, niin ei mene tällaiseen turhaan jaaritteluun pyörimiseen. Ettei sulla sitten mahdollisesti, jos olla... Ei, se on vaan spelle. Pikainen tsekkaus vielä tänne. Bound, summon, hide. Sulla on vaan tällaiset lait. Ei. Okei. Okay. Joo, mutta mä vedän paussille ja tullaan sitten tosiaan kuvan kanssa takaisin, kun ollaan mahdollisesti löydetty. No joo, täällä ollaan jälleen. Wow, hello. Ilmeisestikin mä nyt tossa joku Hetman-niminen tyyppi pitäisi löytää. Ja tuolla on tosiaan Siltstrider, niin täällä on Albemavia Hut. Ja täältä löytyy Hetman Albemavia. Ja mä olettaisin, että tällä mahdollisesti on. Cure Blight Disease. Tulee randomisti. Mä uskon yksi riittää. Kovan työn ja tuskan takana, mutta löydettiin vihdoin viime. Kauan pyörin. Mutta täällä tosiaan Knisiksestä se löytyi. Turhaa lähdin sompaamaan ympäri ämpäri. Joten ei muuta kuin takas tänne. There are many creatures beyond the cities. Tuntuu pikkasen putoo täällä. Mikä on aika jännä? Se nyt on aika... Miksi se on... Lähtikö mulla jotain käyntiin tuolla taustalla? Mä en tiedä, se nyt on 24 mun FPS, mikä nyt ei hirveän kivaa. Athleticsen kun kasvaa. Mä otan tämän tallennuksen. Ja pusketaan tosiaan tänne takaisin, ja me nyt yksi ollaan niistä tapettu. Niistä Kvama-varjoreista. Ne nyt hyökkää joka tapauksessa mun kimppuun. Sillä kaksi oli niitä vielä, me nyt ollaan level 2 itse. Et meillä ehkä menee pikkasen paremmin. Toivon mukaan. Kuollaan yrittäessä, jos ei muuta. Taas kerran voisin itse asiassa ottaa Otan until healed. Tässä tapauksessa, kun on healthi täynnä, niin okei! Randomisti tuli Dark Brotherhoodin jäsen kimppuun. Ja tässä siis, näin, your journal has been updated. Tuli vähän rumaan kohtaan kyllä.
Mutta siitä löytyy tosiaan Dark Brotherhood Assassin. Ja sillä nyt on tosiaan tällainen... Oikeasti niillä ei ole tällaista armoria, mutta nyt niillä on tällainen armori. Koska mä päivitin sen modilla, ja se modi, mikä sieltä löytyy, niin on, että ne vielä tasojen mukaan vaihtelee näiden väriä. Eli tää nyt oli ilmeisesti noobi, se hyökkäsi meidän kimppuun. Helvetin hyvä armori heti alkuun. Mitä se on? Dark Brotherhood Spirit Knife. Joka on kans modilla tullut. Joka näyttää ihan siistiltä. Ihan tyylikkään näköinen tikari. Jotenkaan en tiedä ihan sopiiko tähän maailmaan, mutta sellainen nyt löytyy. Myydään ainakin, jos ei muuta. Mä otan kaikki mukaan ja mä dispose of corpse. Ja sen lähtee se mäkeen siitä. Elikkä näin tosiaan Dark Brotherhood. Ja tuo tosiaan liittyy Tribunal lisälevyn päätehtävään. Elikkä tarkoitus olisi matkata Mournholdiin tutkimaan, että miksi Dark Brotherhood haluaa minut hengiltä. Ihan niin hyvä tarina siinä. Sä nyt oot täällä vielä kuollut. Onko tossa jotain? Potioneitakin. Held. Flynn. Okei, sä oot siellä. Mä nyt otan uuden tallennuksen, kun pääsin tähän. Mun pitäis päästä tonne. Niin, että nää ei täällä huomaa, jos mä hiivin. Mä erittäin huono hiipimään kyllä. Kyllä, se onnistui. Kas näin. Kvama Queen. Todella kaunis. Pötökkä. Ja tällä tosiaan ilmeisesti Blight Disease löytyy, joten meillä nyt on tuo scrolli, otetaan se käyttöön. Cure Blight Disease on target. Kas noin. Ja scrollit onnistuu aina. Se on kiva juttu. Jei! It's cured! Sitten lähdetään täysiä poistaa tänne, kun nuo hyökkää. Leave me alone! Sieltä se tulee jo. Lähti taistelumusiikin käyntiin. Ja luetaan journalille. Mutta tosiaan niin pitää muistaa Cure the Blight, Quama Queen in the Gnesis Eggmine. Pitää muistaa tosiaan se, että kun tätä peliä pelaa, niin lue ja lue journalit ja kaikki dialogit, mitä sulle sanotaan, niin sä pääset kyllä niin kuin ekalla kertaa sinne, minne pitää mennä, ja tiedät heti, mitä pitää tehdä. Mutta siinä tosiaan, kun on aikaa, kun viimeksi on Morrowindia pelannut, niin meinaa vähän unohtua tää. Tää tosiaan on pikkasen hardcorempi, mitä nykypelit, elikkä ei ihan käsistä ohjata, minne pitää mennä. Ja tuokin oli tuo Cure Blight Disease, että sitä nyt löytyi tuolta. Mutta kyseistä taikaa siis saa ostettua. Aika lailla ympäri Vardenfellia. Että se nyt ei ole pakko hakea tuolta, mutta tuossa nyt suositeltiin, että se olisi niin kuin lähempänä. Mitä mä en lukenut ja lähdin hortoilemaan ympäri ämpäriä. Siinä oli tulos sitten. Why are you away from your post? Why are you away from your post? Goddamn rascal. Fight well. Ja otetaan Eggmine. So, has the Quama Queen been cured? Yes, sir. No, the mine is gonna work. We'll see. Put cards in lower parts of the Eggmine, but least villages get it. Jei, sain 100. Kiitos. Ja otetaanpa sitten advancements. You're the good girl, my god, I'm proud to give a rank spearman. And this shield. Imperial shield has been added to your inventory. Onko tää parempi, tää Imperial shield? Missä se on? Se on tuossa. Armor rating 19. 21. Ei se nyt itse asiassa oo. Mut se on jokseenkin, se on ehkä vähän ehkä hienompi. Why are you away from your post? Tää miten tykkää, saattaa olla pikkasen hienompi. Ei. Niin se ei oo tauhoon pärnää. And what is your business here? How may we help? Ja tosiaan se ei oo, niin kun se ei Tower Shield oo, niin se ei ihan niin massiivinen ole. Ja sit siis varmaan painaakin vähempi, mikä on siihen kiva. 14 ja tää painaa. Missä se on? Tuossa. 20, niin sitten hirveän paljon. Mä nyt pidän tän vielä toistaiseksi tän. Sen itse se armor rating ei kasva. Ja mä ei tehdä enempää tehtäviä tässä vaiheessa. Mutta joo.
Voitais varmaan nyt lopetella tähän sitten. This is Ekman Key. Me saatiin se joku toinen. Tuossa on Summoning Room Key. Pitää tuu käydä joskus katsastamassa. Elikkä level 2 päästiin ja level 3 saadaan tota noin niin, pääjuoni jatkumaan, joten tullaan vielä ensi kerran kun pelataan, niin jatkamaan myös Imperial Legionin tehtäviä. Nää tosin alkuun on vähän on sellaisia, että mene sinne, tapa tuo, ota tosta satanen tyyliin nämä tehtävät, mutta kyllä sieltä lähtee pikkasen kasvamaan toivon mukaan, ja eihän nyt mitään hirveän eeppisiä sankareita vielä oikein ollakaan, joten kyllä nyt nämäkin tehtävät näyttää vähän vaikeuksia tuovan. Ja siellä tosiaan nyt alkoi se kauhupelailu, mikä oli, ette huomannut, niin Scratches-niminen kauhupeli. Korkattiin, sitä tullaan jatkamaan viikonloppuisin, ja seuraavaksi varmaan siellä aika iso pätkä Mass Effectia tuli kans, 5 video taisi olla. Tätä vetään tällä kertaa pikkasen lyhyemmin, tai nyt lyhyemmin, kyllä tässä tuli parin tunnin eestä, 2.5 tuntia varmaankin. Eli saman verran. Vai 1.5 tuntia? Eikö 1.5 tuntia? No niin, joo, no 3 video tulee tästä. Ja tätä tosiaan niin tuttuun tyyliin ihan jatketaan sitten Mass Effectin rinnalla säännöllisinä pelailuna. Eli seuraavaksi tosiaan varmaan ME3 ja tota noin niin sitten taas Morrowind. Ja se tosiaan huomenna tiistai pitäisi olla vapaa päivä, koska se on vappu. Ei. Ja tota noin, niin ei kai siinä sen kummempaa kuin oikein hyviä vappuja vaan kaikille, juokahan simaa kohtuudella. Sekä niitä tippaleipiä syökää ihan kohtuudella. No ihan hyviä kyllä, katsotaan jos olisi. Löytyisi jostain pari tippaleipää itsellekin. Koska on siellä varmaan äite kotipuolessa vähän leiponut niitä, en tiedä, pitää käydä katsastamassa. Kyllä, kyllä. Mutta kiitoksia paljon seurasta. Minä olen Merkur, tämä oli Imperial Legion -painotteinen katkelma Morrowindia, ja tullaan joko... No tämän viikon aikana tullaan kyllä varmaan tuosta loppuviikosta pelailemaan sitten Morrowindia lisää. Ja tosiaan oikein hyvät vaput kaikille. Se on moi moi moi!